uusi kotimainen Ympyräiset tunnetaito-ohjelma on toiminnallinen kokonaisuus tunne- ja vuorovaikutustaitojen opiskeluun lapsiryhmissä. Se soveltuu hyvin varhaiskasvatukseen tai ala-asteen ensimmäisille luokille. Ohjelma on yhdistelmä lisäkoulutusta ammattikasvattajalle ja innostavaa sisältöä tunnetaitojen harjoitteluun lapsiryhmissä. Ohjelma sisältää valmiit tuntisuunnitelmat ja sen parissa tunnetaitoihin tutustutaan monipuolisesti satujen, keskustelujen, draaman, liikunnan, musiikin, askartelun ja leikkien avulla. Ympyräisten värikäs satumaailma tempaa lapset mukaansa ja vaikeitakin tunteita, kuten kiukkua ja kateutta, on helpompi käsitellä lasten kanssa etäämmällä mielikuvitusmaailmassa. Ohjelmaan on sisäänrakennettu myönteisen kasvatustyylin työtapoja, jotka harjaannuttavat tunnetaitoja arjen kohtaamisissa, tukevat lapsen itsetuntoa ja myönteistä kehitystä sekä rakentavat myönteistä toimintakulttuuria. Lapsen tunne- ja sosiaalisten taitojen kehittymisen lisäksi ohjelma tukee varhaiskasvattajan omaa ammatillisuuden kehittämistä ja omia tunnetaitoja. Ympyräiset tunnetaito-ohjelmassa ryhmän aikuiset saavat runsaasti työkaluja toimia erilaisten haastavienkin käytösmallien kanssa tavalla, joka hyödyttää sekä lapsen myönteistä kasvua että tukee tunnetaitojen kehittymistä. Tule mukaan harjoittelemaan elämän tärkeimpiä taitoja.